arvoisa ammattikorkeakoulun väki. Olemme saaneet tietoomme, että opiskelijoita riivaa vakava ongelma. Pienet opiskelijayksiöt täyttävät ylimääräistä tavarasta. Pulman ratkaisemiseksi asiaa lähtevät hoitamaan vajaa 20 ekspertit. Voiko ihanammin päivän enää alkaa? Onko ihanampaa aamua kuin tää? Eli me kuultiin, että sulla on jonkinnäköinen kierrätysongelma. Okei, mutta tosiaan kuuliko sä, että Paja 20 lähti selvittämään tätä asiaa ja kehittämään vaihtotoria? Okei, eli Paja 20 on tehnyt tämmöisen vaihtotoria. Se on just suunnattu sulle, eli voi viedä sinne kirjoja, pienellä elektroniikkaa, ihan mitä tahansa. Ja voi myöskin hakea ne pois sieltä niiden omaan käyttöön.